No niin, terve. Täällä ollaan väliajalla Tom Finlandilla. Vau, mikä fiilis. Se on hyvä fiilis, että se on aika sen komediallinen, hauska. Se leffa taas aika sen draamaa enemmän, niin mä otan ton koomisemman puolen. Ja tosi iloinen. Iloinen, niin. Myös haikeitakin kohti. Niin. Joo, tää kyllä onneksi tulee tosi homo, mikä sopii teemaan. Ei kyllä tää tarkoittaakaan. Niin, komeita miesnäyttelijöitä ja kivoja niinku tansseja miesten välillä ja flirttiä ja tosi sujuva, niin. Tosi nopea, aihokset on nopeita. Musiikkia on hemmetin hyvää. On mennyt usein kylmät väret pitkin selkäpiin, kun tää Touko Laakson näyttelijä laulaa. Et se ja myös Veli. Veli laulaa Veli on myös siellä tosi kaunis. Ja niiden kohtaukset on myös koskettavia niin koskettavia, että ei pelkästään sellaista tirskuntaa, mutta myöskin minusta koskettavaa. Ja tässä myös herkkyyttä. Niin. Ja jos niissä on rakkauskohtauksia sellaisia vaikeudessa elää kaapissa, kukaan muu ei tiedä, sisko ei työpaikalla, ei tuttava, niin kumminkin antaa toinen elämä tosi vahva, että suostaa yöllä puistoissa ja mies kotona. Ehkä tosi toisen ekan puolella, siis tässä niinku ihan lopussa alkoi tuntumaan, että tässä vähän niinku toistuu tää. Ja mä mietin, että no tässäkö se on tää koko juttu vähän niinku. Mut sitten kun tuli tää, että se löysi tän tavallaan tän täydellisen hahmon tässä lopussa, niin sitten jotenkin tuli semmonen uusi vaihe siinä. Se tuntui jo, että no onks tässä niinku riittävästi kääntyä jotain siinä. Mutta kyllä tätä katsoo mielellä. Joo, tämä on niinku vastahahmoja, että on niinku kaapissa oleva esimies ja muuta. Se kyllä räväytti siis kotiin. Se oli se niinku tavallaan laukas sen jännityksen ensimmäinen oikeuksessa yleisölle myös. Ja se oli upea, kun tuli tää ilmanhyökkäys. Ja se tuli kyllä todella yllättäen, että siitä tuli sellainen efekti pään päältä. Mitä salaisuudeksi. Joo. Yleisö on tietysti tykännyt tästä, kun on tullut nämä tukkipojat. Se oli makea tanssi. Se oli hieno. Joo. Elisa vois loppuun vielä esitellä leivoksensa. Joo, mulla on tämmönen hieno Tommo Finland leivos. Tää niinku kiiltää kuin musta nahka. Tässä on kake, eli tää Touko Laakson unelmamies, ihanen mies. Maistuuko se myös nahkalta vai? Tää ei maistunut. Se on kuin lakritsi salmiakki. Sitten on vähän sateenkaaren värejä sisällä.